Morjesta. Ehkä iltalenkillä käymään. Katsois tällä puhelimella ja GoProlla kuvattu ainakin yhteisvideo. Mä menen tässä käymään kaupissa ja siitä tuo Pyynikillä luultavasti. Sitä kautta sitä himaa. Katsotaan, saadaan tästä joku hauska video. Hyvä vähän harjoitella tätä itsensäkin kuvaamista, mitä tää toimii. Jos kohta nähdään lisää. Puoduvari pelaa osa golfia täällä. En vasta touhua. Kaupin mettään tätä golfikentä. Golfikentän nurketa, mikä se on. Mikä se on? Tämä pinna saatana poikki. Ja katsoa tässä vaiheessa, että on hirveän kauas kerinyt menee. Ehkä siellä lensi vai jotain. Se pitäisi yli päästä. Yli pitäisi päästä. Ai saatana tää. Onks täältä joku kierretä? Pysykään tuon oksan päälle astuu. Kiitos. Okei. Meidit. Oi meidit! Wow! Ai saada. Bossit suoraan stemmiin. En suosittaa. Tai nipuset. GoPro-ongelmaltahan tulee pitempi video, nyt tää pätkii tää mittaan. Tää aina sitä, mutta mitä olen yhdistelen. Katsotaan, jos puhelimella saisin tästä tehtyä jonkin hauskan edit. Aikamoista juuri sen palo. Tehty tämmösiä. Tossa Monster Truckilainen. Kohta tuo. Viisto, tää kuntalaivua.
No niin. Tänne. Ah. Kaupissa on noin vittu hytty. Tonne ylös halutaan, mutta... Mä en tosta nyt varmaan mene. Tuo on pirun vuori. Oikealla puolella mielestäni. Sitä on myös. Täällä on jollain lenkkiä, niin vähän keskeltä. Ajaitaan. Mutta mistähän se oikein menee? Sinne meni semmonen vähän leveämpi polku jostain, mutta kun en olisi sataempana. Saattaa olla sataempana. No, käy nyt päästä. En tiedä, onko sitten tää. Täällä. Niin se hyvä. Ei se kyllä mitään sammuttaa kameraa ja katsoa kartasta, missä on. No niin, löyty tänne pirun vuorelle. Eihän sitä reittiä mitä olisin halunnut, mutta vittu joo. Kiipeäminen. Täältä lähtee ihan siisti tota traidi. Sitten tonne Tuomikallioensa tykkin. Mä sen löydän jostain, se on ihan hyvä. Ota happea vähän aikaa. Näitä nyt mitään näkää. Vähän korkealla. Sitä 50 metriä vedenpinnasta. Jees. No niin, löydettiin nyt tänne Tuomikalliollekin sitten. Täällä on toi ilmatorin. Kuosta näkyy. Lähden tonne suuntaan tässä kruisaineen.
selvittiin tänne Kauvin tähtitornille. Tästä lähdetään sitten tonne päin. Siinä on pieni kalliohyppyri. Katsotaan miten äijän käy siitä. Mennään Rossesta siitä Kruisaan kaupungin läpi, käyn tuo Pynkiharjulla ja sieltä sitten kotia. Ehkä kebabilla matka. Tosiaan joo. Ei näy tuossa GoProssa, mistä vedän kohtaan, niin tullaan tuolta ylhäältä. Niin sitten tässä on tämmönen kiivi. Tämmönen pieni käppi ihan olematon, mutta tosta on aika siisti siitä sitä ponkasta tonne noin. Päätöksessä tankkaus. Morjesta. Iltalenkillä käymään. Katsois täällä puhelimella ja GoProlla kuvattua ainakin yhteisvideo. Mä menen tässä käymään Kaupissa ja siitä tuo Pyynikillä luultavasti. Sitä kautta sitä himaa. Katsotaan, saadaan tästä joku hauska video. Hyvä vähän harjoitella tätä itsensäkin kuvaamista, mitä tää toimii. Jos, kohta nähdään lisää.